Koulussa kun kysyttiin, mikä musta tulee isona. Laulaja tai lätkän pelaaja, ei lapsena häpeää tunneta ennen kuin joku luokas näyttää. En koskaan vastannut tehtävän antaa mielestäni merssiä taaputin pupettia. Tutkin kämmenen viivoja. Ja ne kertoi, ei musta mitään tuu. Unelman täyteen panee joku muu. Lauletaan. Kalentaakaan pitäis olla hiljaa. Ei paineta leukaa rintaan ennen. Kästetään hiljaa. Nostetaan. Keksi kaljamaljat ilmaan tänään. Ihmisen puolikas on huomenna. Ei ole kuningas. Whoa, oh, oh, whoa, oh, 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 whoa.